Kiitos paljon ja kiitos paljon kutsusta tänne puhumaan. No niin, eli puhutaanpa aiheesta. Avaruus on uusi musta ja katsotaanpa toimiiko tämä. Jep. Tässä on oikeastaan nyt tämän puheen tausta. Eli ne, jotka tuntee kestävyystieteitä, niin on nähnyt tämmöisen niin sanotun Vennin diagrammin. Kestävyystieteissä usein puhutaan aiheista siten, että meillä on ympäristö, talous ja yhteiskunta samassa systeemissä, ja sitten yleensä on niin, että se kestävyys löytyy sieltä keskeltä. Niin nämä kaikki kolme mä nyt käsittelen tässä puheessa, ja aloitetaan tuosta taloudesta. No, avaruus on megatrendi. Tällä hetkellä lähetetään avaruuteen enemmän satelliitteja kuin koskaan aikaisemmin. Tässä näkyy kaikki avaruuteen sitten Sputnikin lähetetyt satelliitit, ja näkee, että tässä kylmän sodan aikana satelliitteja lähetettiin noin 150 vuodessa, mutta nyt jos katsoo tätä viimeisten vuosien trendiä, niin havaitsee, että satelliitteja on lähetetty aivan valtavia määriä. Tämä vielä jatkuu. Tässä on nyt 22 vuoteen asti tämä graafi, mutta 2030 ajatellaan, että tämä määrä olisi jo yli 10 000 vuodessa. Ja tästä myös näkee tämän värin, eli suurin motivaatio käyttää avaruutta tällä hetkellä on talous. Eli eletään oikeastaan vähän semmoista samanlaista aikaa kuin suurten löytöretkien jälkeen, eli ensin vähän niin kuin kartoitettiin, että minkälainen tämä maapallo on, ja sen jälkeen ruvettiin rakentamaan laivoja joissakin maissa vähän epäkestävästi, ja sitten tämän jälkeen lähdettiin ja haettiin taloudellista voittoa. Sama juttu tapahtuu nyt avaruudessa, ja sen takia usein tätä aikaa kutsutaan nimellä uusi avaruusaika. Suomi ei ole tässä jäänyt millään tavalla jälkeen. Suomi on itse asiassa ainoa EU-alueen ykkönen näiden ulkopuolisten investointien määrässä. Ja tämä onkin itse asiassa ainoa hyvä asia, mitä Brexitistä seurasi. Eli ilman Brexittiä Suomi olisi EU-alueen kakkonen. Ja tässä näkyy myöskin tämä, että Suomi on täällä maailmanlaajuisesti hyvin listoilla näiden laskettuna näiden ulkopuolisten investointien määrässä. Ja tässä oikeastaan taustalla, tässä koko hommassa, on, että ensin meillä on ollut vahva tiedeyhteisö, joka on halunnut lähettää satelliitteja, jotta voidaan tutkia, minkälainen avaruusympäristö on. Tässä on syntynyt piensatelliittien rakennustaito, ja ne ihmiset, jotka on täällä piensatelliittien rakennustaitoa oppinut näissä tutkimusprojekteissa, niin ne on sitten niitä, jotka on perustanut niitä yrityksiä, jotka saa näitä ulkomaalaisia investointeja. Ja nyt tietenkin toivotaan, että tämä vahva taloudellinen panos tällä alalla myöskin itse asiassa sitten syöttäisi takaisin tänne tiedeyhteisöön niin, että tämä voisi jatkua sitten tulevaisuudessakin. No nyt siirrytään tänne Vennin diagrammin yhteiskuntaosastoon. Avaruushan on nyt niin arkipäiväistynyt, että monet ei enää muista, että esimerkiksi kännykässä oleva karttasignaalihan tulee satelliitista. Näitä avaruudesta riippuvia toimintoja on erittäin paljon, ja ne on kasvussa. Tässä näkyy muutamia karttasovellukset, paikannukset, kaikki maapallon tilaan seurantaan liittyvät asiat, sää, ilmastonmuutos, planeetan tila, metsien määrä, tulvat, niin edelleen. Sitten myöskin satelliittien signaalien perusteella synkronoidaan mobiiliverkkoa ja myöskin esimerkiksi pankkisiirtoja. No sitten mennään tänne avaruusympäristöön, eli siihen kolmanteen pallukkaan. Ja käydään tämä ihan lyhyesti läpi, koska tässä nyt on ensinnäkin yksi tämmöinen seuraus tästä avaruuden suuresta käyttämisestä. Eli fysiikkahan on semmoinen ala, joka kertoo, että kun avaruudessa ei ole kitkaa, niin lähes kaikki, mitä sinne lähetetään, niin pysyy siellä, varsinkin mitä kauempana ilmakehästä nämä satelliitit on. Meillä on kaksi tärkeää rata-aluetta. Toinen on niin sanotusti geosynkronoinen rata, joka on noin 6 mailin säteen päässä
päivän tasaajalla, ja se on semmoinen rata, minne lähetetään usein satelliitteja, koska ne pysyy mukavasti sen maan päällä, mikä sen satelliitin on lähettänyt, eli kiertää samassa vauhdissa maapalloa kuin mitä maapallo itse kiertää. Ja se rata on erittäin täynnä, ja sieltä ei luonnollisin voimin tulla pois mitenkään. Nyt sitten tämä toinen tärkeä rata-alue on niin sanottu polaarirata. Polaariratahan on semmoinen rata, joka kiertää maapallon pohjois- ja etelänapojen kautta. Ja siellä sitten on tapahtunut tämmöisiä törmäyksiä aika paljonkin. Tuossa oli kiinalaiset, halusi näyttää naapureilleen, että he osuu omaan satelliittiinsa ohjuksella, ja tästä seurauksena sitten avaruusromun määrä kasvoi huomattavasti. Siellä on myös ollut tämmöisiä tahattomia törmäyksiä, mutta myöskin sitten lisää näitä niin sanottuja antisatelliittitestejä. No, antisatelliittitestithän alkoi jo kyllä 80-luvulla. Tuossa on tuommoinen nykäsy USA:n antisatelliittitesti tänne tämän ilmakehän yläosiin, eli aika matalalle radalle, ja siitäpä sitten avaruussää itse asiassa siivosi sen syntyneen avaruusromun seuraavassa isossa myrskyssä, joka sen antisatelliittitestin jälkeen tapahtui. Eli polaariradoilla se tärkein tekijä, joka näitä ratoja siivoo, on ilmakehän vastus sille satelliitille. Mä puhun siitä ihan pikkusen lisää tässä jatkossa. No niin, se toinen avaruusympäristön tärkeä komponentti on avaruussää. Eli samalla tavalla kuin meillä täällä maapallolla on sää, niin myöskin tuolla avaruudessa on olosuhteet, jotka vaikuttaa esimerkiksi sen satelliitin toimintaan ja myöskin niihin signaaleihin, mitä ne satelliitit välittää. Ja tässä on oikeastaan määritelmä, kaikki ne ongelmat, joita voi koitua niistä olosuhteista. Ja syyt oikeastaan on kahdenlaisia syitä. On näitä auringon suuria purkauksia, jotka tuottaa miljardeja tonneja materiaa planeettojen väliseen avaruuteen, mutta myös lähiavaruuden oma dynamiikka on tärkeä osa avaruussäätä. Meilläkin täällä meidän maapallon lähialueella, jota kutsutaan nimellä magnetosfääri, myöskin siellä tapahtuu tämmöisiä suuria purkauksia, ja näiden purkausten lähtöhän on yksi tämmöinen tutkimuskysymys, joka täytyy selvittää, miksi ne purkaukset tapahtuu, ja mielenkiintoista on, että monet niistä fysikaalisista tekijöistä, jotka täällä auringossa aiheuttaa näitä purkauksia, on samoja kuin mitkä aiheuttaa siinä meidän omassa magnetosfäärissä näitä samantyyppisiä purkauksia. No, voimakkuus, avaruussään voimakkuus, samalla tavalla kuin tämän maanpäällisen sään voimakkuus vaihtelee, niin avaruussään voimakkuus vaihtelee. Tämmöisiä pieniä myrskyjä on käynnissä aika lailla, no sanotaan varmaan noin kerran kuukaudessa suunnilleen, tilastollisesti itse asiassa Helsingissä revontulien todennäköisyys nähdä revontulia Helsingissä on tilastollisesti kerran kuukaudessa. Se tarkoittaa sitä, että jotta tänne Helsinkiin täällä näkyisi näitä revontulia, niin meidän silloin täytyy olla tämmöinen jonkun kokoinen purkaus käynnissä, jotta niitä revontulia voi täällä nähdä. Keskikokoisia tulee noin kerran niin sanotussa auringonpilkkusyklissä, eli nämä purkaukset tapahtuu sellaisen 11 vuoden syklissä, 11 vuoden välein auringonpilkkuja on paljon, ja 11 vuoden välein niitä on vähän, ja sitten kun niitä on paljon, niin näitä purkauksia lähtee paljon, eli silloin tulee tämmöisiä keskikokoisia purkauksia. No sitten tämmöisiä megamyrskyjä tapahtuu noin kerran 100 tai 150 vuodessa. Nämä edelliset suuret megamyrskyt, päätellen siitä, että historiallisissa aineistoissa on mainittu revontulia erittäin matalilla latitudeilla, on 1770, 1859, 1921, ja sen jälkeen ei ole tapahtunut. Eli nyt tästä voidaan laskea, että itse asiassa edellisestä aika suuresta myrskystä on nyt se 102 vuotta, ja siitä mittaushistorian suurimmasta, joka tapahtui 1859, on jo yli 160 vuotta. Ja nämä megamyrskyt on nyt sitten yksi mun tämän esitelmän jatkoaihe. Tässä on näitä avaruussään vaikutuksia.
Suomen kannalta tärkeimmät, tai sanotaan pohjoisten alueiden kannalta tärkeimmät, on sähköverkkojen toiminta, satelliittien itsensä toiminta sekä sitten signaalit, satelliittien välittämät signaalit. Myöskin lentoliikenteessä voi tulla ongelmia, erityisesti jos lentoliikenne on täällä maapallon napa-alueella. Mä en mene näihin yksityiskohtiin, voidaan sitten myöhemmin puhua niistä, jos kiinnostaa. Yhden yksityiskohdan mainitsen, ja kuten sanoin, niin ilmakehä on se, joka aiheuttaa kitkaa näiden romukappaleiden ja myöskin satelliittien radoille. Ja nyt tämä avaruussää voi myöskin tulevaisuudessa lisätä näitä hallitsemattomia maahansyöksyjä. Tässä on Euroopan avaruusjärjestön GOCE-satelliitti, johon menetettiin yhteys, eli siitä tuli tämmöinen zombisatelliitti, ja se oli sitten tulossa hallitsemattomasti alas, ja oli noin 240 kilometrin korkeudella, kun tapahtui tämmöinen hyvin, hyvin mitätön. Tässä on tämmöinen myrskyindeksi, jota mitataan nanotesloina, ja nämä on ihan aivan mitättömiä nämä. Tämä oikeastaan melkein ei voi sanoa, että nämä on myrskyjä. Se mittaushistorian suurin myrsky on tällä asteikolla 1500, miinus 1500, tämä on nyt tämmöistä miinus 50. Tämä hyvin, hyvin, hyvin mitättömät myrskyt tapahtuu, jotka silti nosti ilmakehää sen verran paljon. Siis nythän kun siellä yläilmakehässä menee tämmöisiä sähkövirtoja, sähkövirta lämmittää sitä ilmakehää, ilmakehä nousee lämmityksen seurauksena ja sitten satelliitti huomaakin yhtäkkiä olevansa paljon tuossa niin kuin tihemmässä ilmassa, jolloin kitka tuo sitä satelliittia alas. Ja tämä aiheutti sitten sen, että nämä pienet mitättömät myrskyt nopeutti sen GOCEn maahan syöksyä 6 tunnilla, ja nyt voitte varmaan ajatella, että noihin 6 tuntia nyt on paljon mitään, mutta se on itse asiassa 4 ratakierrosta, ja koska maapallo pyörii siellä sen satelliitin alla, niin tästä voi päätellä, että näitä maahantulopaikkoja ei osata ennustaa. Ja vuonna 2022 Elon Musk menetti 40 satelliittia täsmälleen samasta syystä, ja tämä ilmakehän lämmitys, eli niin sanottu joulen lämmitys, on yksi tärkeimmistä näistä mysteereistä, mitä meillä täällä avaruusfysiikassa on näiden purkausten lähdön lisäksi. Ja se on erittäin hyvä esimerkki, koska siihen liittyy nämä auringon purkaukset, myöskin magnetosfäärin oma dynamiikka, joka voimistaa näitä virtoja, jotka kulkee siellä ionosfäärissä. Mutta tänä päivänä me ei tiedetä, kuinka paljon mikäkin purkaus vaikuttaa tämän ilmakehän lämmittämiseen. Eli me ei voida tällä hetkellä millään ennustaa, että milloin on hyvä hetki lähettää niitä 10 000 satelliitteja sitten tulevaisuudessa. No, tässä on anekdoottina rataennuste 6 tunnin päästä maahansyöksystä, eli tästä voi sanoa, että avaruussää pelasti Suomen. No nyt mä sitten menen tähän oikeastaan tähän toiseen osaan tätä mun puhetta, eli mä haluan puhua hiukan kestävyydestä. Tiedän, että täällä on myöskin kestävyydestä kiinnostuneita ihmisiä paikalla. Niin mä oon nyt viime aikoina ton Janne Hukkisen kanssa tehnyt tämmöistä työtä, joka me lähetetään todennäköisesti tällä viikolla jo semmoiseen kestävyystieteiden julkaisuun. Ja mitä me ollaan tehty Jannen kanssa, niin me ollaan sovellettu kestävyystieteitä avaruuteen. Ja Janne nyt voi kertoa teille, että kestävyystieteet jaetaan usein 2 tämmöiseen osa-alueeseen, niin sanottuun transformatiiviseen tai resilienssiin perustuvaan. Ja transformatiivinen tavallaan näiden jätteen analogiana olisi, että jätettä ei pidä syntyä. Ja sitä usein ajatellaan juuri tämän Vennin diagrammin kautta, missä meillä on nämä taloudelliset paineet, joista jätettä tulee sitten yhteiskunnalliset asiat, jotka just tosiaan tuottaa myöskin jätettä, ja sitten meillä on tämä ympäristö, ja sitten kysytään, että milloin ollaan kestävällä pohjalla, niin se löytyy sitten silloin, kun ollaan tasapainossa näiden kolmen kontekstin välillä.
Ja taas sitten toinen kestävyystieteiden tämmöinen tärkeä osa-ala on niin sanotusti resilienssiin perustuva, ja se perusajatus siellä taustalla on se, että systeemi on kestävä, jos se palautuu normaaliin jonkun häiriön jälkeen. Eli nyt esimerkiksi tänä päivänä voidaan kysyä, että oliko systeemi kestävä pandemialle. Periaatteessa me ollaan nyt tavallaan normaalissa sen pandemian jälkeen, mutta kuitenkin on jäänyt tiettyjä asioita, mitä nykyään tehdään. Mutta tämä on niin kuin tämä resilienssiin perustuva kestävyystiede. No, jos me nyt sovelletaan kestävyystiedettä avaruuteen ja otetaan ensin tämä transformatiivinen puoli, no siellähän on tietenkin tämä avaruusympäristö, johon kuuluu siis sekä romu että avaruuden fyysinen ympäristö, sitten talous ja yhteiskunta. No nyt jos kysytään keneltä tahansa, vaikkapa politiikkahenkilöltä tai keneltä tahansa, jolta kysytään, että mikä on avaruuden kestävän käytön tärkein asia. Vastaus on aina romu, aina, ja siihen se loppuu, romu, piste. Mutta itse asiassa, kun me tuon Jannen kanssa tätä asiaa mietittiin, niin itse asiassa meidän täytyy ottaa, jos uskotaan siis, että kestävyystieteet on tuottanut hyvää tietoa niiden kymmenien vuosien aikana, kun tätä kestävyystiedettä on tutkittu, ja uskotaan, että tämä resilienssi on tärkeä osa kestävyystieteitä, niin silloin meidän täytyy ottaa huomioon myös tämä normaaliin tapahtuva poikkeus. Ja nyt jos otetaan, meillä on näitä megamyrskyjä, äärimmäisiä avaruussäämyrskyjä, joita siis tapahtuu kerran sadassa vuodessa, niin niiden häiriöthän tulee tähän avaruusympäristöön. Nämä häiriöt uhkaa kriittisiä yhteiskunnallisia riippuvaisuuksia. Tänne yhteiskuntaosastoon tulee nuoli ja sitten myöskin uhkaa tätä avaruustaloutta. Eli itse asiassa nyt löytyykin, että jotta me voidaan käsitellä tätä avaruutta kestävästi, niin romuun tuijottaminen on liian vähän. Eli jos tuijotetaan romuun, niin me ei nähdä kokonaisuutta. Avaruuden kestävyysdimensio ei ole vain romu, vaan se on myös se fyysinen avaruusympäristö. Ja nyt sitten oikeastaan tässä lopussa niin haluan sanoa, oikeastaan herättää kysymyksen, että mitä varten avaruutta ylipäätään käytetään. Ja moni esimerkiksi meidän Suomen näistä avaruusstartupeista vastaa, että no, koska sieltä saa rahaa. Mutta mehän ajatellaan, että taloushan on yleensä sillä tavalla, että rahaa maksetaan vain, jos saa jotain sellaista palvelua, mitä muuten ei ole tarjolla, tai saa sen saman palvelun halvemmalla kuin aikaisemmin olemassa ollut palvelu. Ja itse asiassa on niin, että avaruus, kun ajatellaan näitä kaikkia avaruuden käyttökohteita, niin taustalla onkin vihreä ja digisiirtymä. Eli avaruussovellukset on kriittinen osa vihreätä ja digisiirtymää. Ja se on mielenkiintoinen asia, nimittäin on ajateltu, että koska maapallon populaatio kasvaa, niin ainoastaan käyttämällä avaruutta voidaan pitää tulevaisuus niin kuin kestävänä, koska avaruus tarjoaa tärkeitä palveluita tähän vihreeseen ja digisiirtymään, erityisesti mitä tulee planeetan seurantaan, ilmastonmuutoksen seurantaan, sään seurantaan, äärisäiden seurantaa. No, avaruuskestävyys siis lisää planeetan kestävyyttä, ja vihreä ja digisiirtymä riippuu avaruussäästä. Ja nämä kaikki tarvii sähköä ja kommunikaatiota. No, nyt meillä tulee tähän tämä avaruussää, eli tämä resilienssiin perustuva aspekti mukaan, nimittäin avaruuden politiikkasuositukset. Tänä päivänä, jos me ollaan itse asiassa Jannen kanssa luettu kaikki avaruuden politiikkasuositukset YK:sta lähtien, ja missään ei mainita resilienssiä. Kaikissa puhutaan vain romusta. Mutta nyt on niin, että jos me halutaan käyttää avaruutta tulevaisuudessakin, niin meidän on pakko yrittää myöskin ymmärtää sitä avaruuden ympäristöä. Ja nyt jos katsotaan myöskin näissä politiikkasuosituissa, mielenkiintoinen asia, nimittäin
jo tämän vihreän ja digisiirtymän infrastruktuuria ollaan nyt rakentamassa kovaa vauhtia ja ajatellaan, että sen pitäisi olla valmis suunnilleen 2050 mennessä. Mutta samaan aikaan näitä avaruusfysiikan ymmärtämiseen tähtääviä missioita ei ole yhtään tulossa missään. Ei Euroopan avaruusjärjestössä, ei myöskään Yhdysvalloissa tai Japanissa. Eli tässä on tämmöinen suuri niin kuin aikaero siinä, että millä näitä infrastruktuureja kehitetään. Eli samaan, se, mitä me Jannen kanssa tässä meidän paperissa nyt halutaan sanoa, on se, että samaan aikaan, kun rakennetaan tätä vihreätä ja digi-infrastruktuuria, niin samaan aikaan täytyisi myös rakentaa sitä avaruuden ymmärtämistä. Ja me ollaan siinä vielä lapsen kengissä. Eli tällä hetkellä avaruussään ennustaminen on suunnilleen samalla tasolla kuin maapäällisen sään ennustaminen oli 50-luvulla. Eli tällä ennustamistarkkuudella ei vielä tästä megamyrskystä selvitä, vaan me tarvitaan erityisen paljon tätä resilienssitutkimusta ja myöskin sitä, ihan sitä perustutkimusta, että minkälainen se on se avaruus milläkin auringonpurkauksen jälkeen. Ja tässäpä tämä. Kiitos paljon. Kiitos Minna. Meillä on aikaa nyt pienelle keskustelulle tässä. Kysymyksiä, kommentteja. Mika. On helppoa esittää kysymyksiä, kun ei tiedä asiasta mitään etukäteen. Avaruusmyrsky, tämmöinen iso myrsky, niin kauanko se kestää? Joo, semmoisen 3-7 päivää. Ja itse asiassa mä oikeastaan lähestulkoon tahallaan jätin nämä yksityiskohdat pois tästä, koska mä ajattelin, että joku varmaan kysyy näistä yksityiskohdista. Nyt mä voin niin kuin siirtää näitä mun esitelmään liittyviä asioita tähän keskusteluosaan. Eli nyt kun tämmöinen megamyrsky osuu, mä oon nyt viimeisen 3 vuotta vetänyt semmoista Suomen Akatemian konsortioa, joka yrittää saada selville sen, että mikä on Suomen kriittisen infrastruktuurin vaste tässä megamyrskyssä. Ja mä voin nyt kertoa teille ihan tulokset tästä. Meillä on ensi viikolla toi loppuseminaari, jos joku haluaa sinne kutsun, niin laittakaa mulle mailia, niin mä laitan kutsulinkin teille tuleen siihen loppuseminaariin. Vastaukset tähän kriittiseen infrastruktuuriin liittyvään kysymykseen. Sähköverkot kestää sen takia, että nämä suurimmat ilmiöt itse asiassa siirtyy Suomen eteläpuolelle. Eli pahimmat ilmiöt tapahtuu Keski-Euroopan ja Etelä-Euroopan latitudeilla. Ja toinen syy on se, että meidän sähköverkkojen muuntajat on erittäin kestäviä. Sähköverkkojen suhteen on siis aivan sama, miten pitkään nämä myrskyt kestää. Satelliitit. Nyt niin kun voidaan jakaa satelliitit oikeastaan 2 eri ryhmään. On niin sanotut vanhat satelliitit, sellaiset isot bussin kokoiset, joita on rakennettu vuosikausia ja tuplavarmistettu ja käytetty usein niin kun tämmöisiä tärkeitä semmoisia suojattuja komponentteja, jotka kestää paremmin. Ja sitten on tämä New Space-satelliitit, eli sen tämän keltaisen osan satelliitit. Niin vastaus on, että keltaisen osan satelliitit todennäköisesti pitkälti tuhoutuu, ja vanhat satelliitit jää henkiin. Ja sitten signaalit tullaan menettämään sen myrskyn ajan. Ja kysymys siitä, että saadaanko palautettua ne signaalit, niin riippuu siitä, että jäikö se satelliitti henkiin vai ei. Eli meidän veikkaus tällä hetkellä on, että tämmöisen megamyrskyn aikana niin esimerkiksi navigaatiosignaalia ei ole tarjolla. Ja nyt sitten, jos se myrsky kestää noin 3-10 päivää, suunnilleen ehkä lähempänä 3 kuin 10, niin jos sen infrastruktuurin systeemi kestää 3 päivää ilman satelliittisignaalia, niin silloin kaikki on ihan kunnossa. Esimerkiksi jos mobiiliverkossa aikaleima tulee myös atomikellosta eikä vain satelliitista. Mutta jos näin ei ole, niin silloin voidaankin olla isoissa ongelmissa tämmöisen
Carringtonin myrskyn jälkeen? Mä vastasin ehkä vähän pidemmällä tavalla sun kysymykseen, mutta mä ajattelin, että sä kysyt just tätä, että joo. Joo. Saako jatkaa, miten ydinvoimalat ja kaikki tämä energia? Suomen ydinvoimalat tulee kestämään, koska sähköverkko kestää. Elikkä mutta sitten on esitetty semmoisia kauhuskenaarioita, joista ei voida sanoa, että ne on täysin totuudenmukaisia, mutta semmoisia kauhuskenaarioita on esitetty, että semmoiset ydinvoimalat, jotka on tätä Fukushima-tyyppiä, eli tarvii koko ajan sähköä, niin jos se sähkö menee pois ja varavirta loppuu, niin sitten ne voi olla ongelmissa. Mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa tätä Fukushima-tyyppistä ydinvoimalaa on paljon, mutta Yhdysvallat on itse asiassa ainoa maa, joka on lainsäädännöllä varautunut tähän avaruussäähän. Ja se on mielenkiintoinen asia. Mikään muu maa ei ole tehnyt avaruussäälainsäädäntöä kuin Yhdysvallat. Ja siellä on nämä sähköverkko-operaatiot lainsäädännöltä määrätty, että niiden on varauduttava avaruussäähän, jolloin uskoisin, että esimerkiksi internetin nimipalvelimet, joista suuri osa on Yhdysvalloissa, ja myöskin nämä tämmöiset Fukushima-tyyppiset ydinvoimalaitokset siellä selviäisi tästä. Kiitos. Kuten sanottu, ei tyhmiä kysymyksiä taida ollakaan. Jukka Mörl. Joo, mä just peesaan mitä Miikka sanoi. Tämä on niin upea paikka tämä tiedeseura, kun täällä voi esittää tyhmiä kysymyksiä. Ja mulla on kaksi. Yksi on se, että nyt kun tämä Elon Muskin hieno raketti taas jysähti, niin voisiko ajatella, että tällä avaruussäällä olisi mitään osuutta sen kanssa? Joo. Toinen kysymys, mitä ne auringonpilkut on? Joo, hyviä kysymyksiä. Olipa hyvä, että jätin pois tämän auringonpilkkuasian. Mulla oli kyllä sellainen kalvo, mikä kertoo tänne auringonpilkkuun. Itse asiassa olen pitänyt tämän tyyppisiä esitelmiä niin paljon nykyään, että mä ajattelin, että jos teistä joku on ehkä nähnyt näistä ja osan näistä kalvoista, mutta ilmeisesti tätä vaaraa ei ollut. Elon Muskin raketin räjähtäminen ei mun mielestä liittynyt avaruussäähän, vaikkakin viime aikoina on ollut niin kuin tämmöisiä keskikokoisia avaruusmyrskyjä. Ja sitten tämä toinen kysymys, joka oli mikä? Auringonpilkut, jep. Auringonpilkussa on valtavan suuri magneettikenttä, ja se magneettikenttä on niin suuri, että se pitää sen auringon kaasun, eli varautuneen kaasun, jota me kutsutaan plasmaksi, niin sen paikoillaan ja sen ympärillä oleva plasma velloo, niin sitten tämä pilkussa oleva plasma on siis hiukan kylmempi, koska se ei niin paljon vello kuin se ympärillä oleva plasma, jolloin sitten se näkyy niin kuin näkyy tummana pisteenä. Ja sitten tämä auringon pilkku juuri sen magneettikentän takia on lähtöalue näille suurille purkauksille, että nämä purkaukset, mitä tapahtuu tuolla auringossa ja sitten myöskin tässä meidän omassa magnetosfäärissä, niin ne on nimenomaan näitä magneettisia ilmiöitä. Pekka Kauppi. Kiitos. Mielenkiintoinen esitelmä ja aihe. Siitä ensimmäisestä kuvasta kävi ilmi, että puolustusteollisuuden satelliiteilla oli aika vähän. Onko tosiaan niin, että avaruus ei enää armeijoita kiinnosta? Ei, vaan itse asiassa avaruus on osittain, siis osa näistä puolustusteollisuuden satelliiteista on tuolla keltaisella alueella itse asiassa. Eli noi siniset täällä, niin nämä on niin kuin Yhdysvaltojen ja Venäjän satelliitteja, ja tämä kylmä sota oli semmoinen, että nimenomaan puolustussatelliitteja lähetettiin, koska haluttiin vakoilla, että mitä naapuri tekee. Ja sitten näissä vielä osittain näissä luvuissa on taustalla se, että ei vielä osattu lähettää maahan tietoa, vaan niin kuin satelliitti piti lähettää, ja sitten sieltä piti lähettää niin kuin tieto tämmöisenä filminä tai tallenteena maahan, ja sitten se käytiin sieltä maasta hakemassa, ja sitten kun keksittiin tämä niin kuin satelliitin signaalin kautta informaation lähettäminen, niin sitten vähän se väheni tämä tarve lähettää näitä satelliitteja. Mutta tosiaan nyt, niin tästä on tietenkin pikkusen vaikea sanoa niin kuin nykytilannetta, koska monet armeijat ei kerro, että minkälaisia satelliitteja niillä on.
Erityisestikään ne ei kerro vakoilusatelliiteista ja varsinkaan missä ne vakoilusatelliitit on, mutta on yksi semmoinen erinomainen avaruusraportti, jota toi Britannia, joka toinen vuosi lähettää, ja koska Britannia on suuri avaruusvalta, niin se jollain tavalla niin kuin myöskin kertoo tästä maailman mittakaavan toiminnasta, ja Britannian avaruusraportin mukaan niin noiden armeijan palveluna määrä on kaksinkertaistunut joka raportin, kun joka toinen vuosi tulee raportti, niin aina raportissa on uudet numerot tähän armeijassa tai militaarisatelliitteihin. Eli se kyllä on nousussa myöskin se, mutta se ei ehkä tässä skaalassa niin paljon näy. Ja sitten myöskin itse asiassa, mikä on mielenkiintoinen asia, suomalainen ICEYE-niminen yritys, hän itse asiassa on Ukrainan sodan osapuoli osittain, koska ICEYE myy Ukrainalle kuvia ja jopa satelliitteja, joita Ukraina käyttää sodan käynnissä, niin itse asiassa oikeusoppineet voi tätä kommentoida, mutta tämähän on sodan osapuolena olemista, eli osa näistä kaupallisista satelliiteista sitten toimii niin hyvin ja halvalla, että armeijojen ei kannata laittaa omia satelliitteja. Onko muita? Dana Lindholm. Joo, kiitos. Siis mä vielä noista lukuja, mitä tuossa edellisessä, niin siinähän ei ollut ollenkaan Venäjän. Tässä. Niin onko se näin, että niitä tietoja ei saa vai niitä vaan ei huomioida? Hyvä kysymys. Onpa muuten ensimmäinen tätä laatua. Enpä muuten itsekään huomioida. Luulisin, että se olisi niin kuin... Nyt en muuten osaa sanoa. Siis Venäjähän on avaruusvaltana niin kuin tavallaan iso. Siellä on oma laukaisukapasiteetti ja niiden toi raketti, eli Sojus, sehän on hyvä raketti. Ei tärise paljon ja monella tapaa parempi kuin Ariane, joka on taas sitten tämä ranskalainen raketti. Mutta nythän sitten Venäjähän on ollut jo paitsiossa pitkän aikaa, niin kuin tämän Ukrainan sodan jälkeen varsinkin. Ja kukaan ei halua tehdä niiden kanssa mitään yhteistyötä tällä hetkellä. Ja tämähän on myöskin näkynyt siten, että osa näistä venäläisistä toimijoista, kaupallisista toimijoista, niin on itse asiassa siirtänyt näitä toimintojaan muun muassa Saksaan. Eli Saksassa oli ennen tämmöinen venäläisten tytäryhtiö, mutta nyt sieltä on kaikki venäläiset siivottu pois näkyviltä paikoilta, ja tällä hetkellä se on vähän niin kuin saksalainen firma. Mä en tiedä, minne ne rahat menee, mutta tosiaan niin Venäjästä voin sanoa vielä sen, että hyvä, että tämä tuli puheeksi, koska Venäjän niin kuin kyky toimia avaruudessa on kyllä merkittävästi heikentynyt, ja sen oikeastaan rupesi näkemään jo siinä 2013 tienoilla. Siellä oli tämmöinen Phobos-Grunt-ohjelma, joka oli aivan keskeneräinen, kunnes Putin sanoi, että joko lähtee Venäjän avaruustoimiston, eli IKin, johtaja tai Phobos-Grunt. Se Phobos-Gruntin piti lähteä Marsiin. Ja sitten koska tämä IKin johtaja ei halunnut potkuja, niin Phobos-Grunt laukastiin, ja yllättäen se epäonnistui. Ja itse asiassa mä olin silloin vielä Ilmatieteen laitoksella töissä, mulle soitettiin 6:00 lauantai-iltana, että nyt mun pitää ruveta seuraamaan, että mihinkä se tippuu, ettei se vaan tuu Suomeen, koska venäläiset oli ilmoittanut koko maailmalle diplomaattiteitä pitkin, että Phobos-Grunt voi osua mihin tahansa, mikä ei pidä paikkaansa, koska sen inklinaatio oli 55 astetta, että se ei todellakaan voi osua Suomeen mikään osa siitä. Mutta tosiaan siitä lähtien on näkynyt tämmöinen oikeastaan graduaalinen alasajo siellä, ja erityisesti tämän Ukrainan sodan jälkeen niin venäläisiä niin kuin osaajia on lähtenyt erittäin paljon pois. Esimerkiksi joka kerta, kun sinne tulee liikekannalle pano, niin mulle tulee satoja kappaleita niiden CV:itä, että pääsisikö töihin. Ja nyt sitten niillähän oli tämmöinen kuuohjelma, joka epäonnistui. Siitä on nyt suunnilleen ehkä pari kuukautta, kun niiden kuumissio paiskaantui kuun pintaan.
ja meni mäsäksi sinne. Ja tavallaan sitten poliittisissa ympyröissä, mielenkiintoinen asia, pakko vielä, jos tässä vielä on vähän aikaa jutella, niin ainakaan puheenjohtaja ei vielä ole nuijinut, niin, jonkun verran teen työtä myöskin näiden kansainvälisten niin kuin avaruus, näiden, esimerkiksi YK:ssa on tämmöinen COPUOS-niminen ryhmä, jossa näitä avaruusasioita käsitellään, ja mä oon monta kertaa ollut siellä Suomen delegaatiossa mukana, ja se mikä siellä on mielenkiintoista on se, että itse asiassa yllättäen tällä alueella Venäjä vaatii kansainvälisten sopimusten noudattamista, mikä on aivan uskomaton asia, mutta syy siihen itse asiassa on niiden heikentyminen. Eli ennen, silloin kun ne oli iso avaruusvalta, niin niiden ei ollut pakko mitään sopimuksia noudatella, mutta sitten kun yhtäkkiä kun ne onkin heikentynyt, niin ne sitten rupeaa puhumaan, että niin, että kun meillä on nämä kansainväliset sopimukset, mikä ihan uskomaton juttu, mutta näin olen omin korvin kuullut siellä COPUOKSessa. Joo, otetaan tähän viimeiseksi sitten vielä aidon kestävyystieteen asiantuntija Eva Furman, ole hyvä. Nyt tulee. Kiitos Minna, hiki. Huippuesitys oli todella kiinnostava. Mä kysyisin, palaisin tähän kestävyyteen, niin puheenjohtaja arvasi, niin tässähän se sun ajatus on tietyllä tavalla se, että me joudutaan uudelleen katsoa tätä vihreätä siirtymää ja sen todella mahdollisuuksia ihmiskunnalle, niin osaatko sanoa, että missä vaiheessa ja miten tätä lähdettäisiin niin kuin katsomaan ja miten siinä niin kuin edettäisiin ja mitkä on sun ennusteet tietyllä tavalla siihen? Kiitos tästä kysymyksestä, ja nyt mua pelottaa, koska se Jannen kanssa ollaan tästä paljon puhuttu kyllä, ja nyt toivottavasti mä osaan nyt vastata oikein. Eli siis se ongelma tässä on tosiaan nyt se, että tämä vihreä ja digi-infrastruktuuri nousee nopeammin kuin millä nopeudella nousee tämä avaruuden ymmärtämiskapasiteetti tavallaan. Ja me voidaan näin ollen joutua semmoiseen tilanteeseen, että meillä on täydellinen digi-infrastruktuuri, joka onkin täysin riippuvainen esimerkiksi tämmöisestä megamyrskystä. Eli tähän tulee tämmöinen niin kuin tavallaan nyt kun sä oot kestävyystieteilijä, niin sulle on varmaan nämä planeetan rajat ikään kuin tuttuja. Eli kestävyystieteissä on tämmöinen planetary boundary-niminen asia, missä tavallaan lasketaan sitä, että mihin asti maapallon rajat ikään kuin riittää. Ja nyt sitä vartenkin meillä on niin kuin usein on se semmoinen päivä, että tänään on käytetty maapallon resurssit, jos olette huomannut uutisista. Niin tavallaan tämä avaruuden käyttäminen oikeastaan meidän mielestä luo uuden planetaarisen rajan, koska se on uusi resurssi, mitä me voidaan käyttää, jotta me päästäisiin sinne kestävyyteen. Mutta samalla pitäisi ottaa huomioon tämä resilienssipuoli, ja jotta me voitaisiin ottaa se resilienssipuoli paremmin, tai siis että ei tuijotettaisi pelkästään, jos ajatellaan, että jos meillä on niin kuin kaksi worst case-scenaria, jotka täydellisesti estää avaruuden käyttämisen, niin niitä on itse asiassa kaksi. Toinen on se, että se täyttyy niin paljon romusta, että sinne ei voi kerta kaikkiaan laittaa uusia satelliitteja, että ne hajoaa siinä romupilvissä törmäillessään niihin pikkusiin romupalasiin. Ja toinen on tämmöinen megamyrsky, että jos sillä on todellakin kapasiteetti tuhota vaikkapa puolet satelliiteista, niin silloinkin se estää sen avaruuden käyttämisen ja ainakin sen myrskyn ajaksi se estää sen. Eli tavallaan niin kuin kestävyystieteen näkökulmasta niin näihin molempiin täytyisi varautua ja molempia varten täytyisi kehittää sitä kapasiteettia, mutta tällä hetkellä politiikka, pöydät puhuu vain romusta ja kukaan ei puhu mitään avaruusfysiikasta, mikä mun mielestä on todella typerää, koska siitä pitäisi puhua juuri. Kiitos.